Wish we could turn back time to the good old days. Jaha, tervetuloa taas TLDR:n pariin. Too long, didn't read on sarja niille, jotka haluaa pysyä maailmanmenossa mukana, mutta ei itse jaksa lukea niitä uutisia. Kolme kovaista tälläkin viikolla. PewDiePie vähän omituiset setit, saksalainen seksileikki, joka päätyi murhaan, ja Kim Jong-namin salamurha. Joo, ensimmäisenä meillä olisi käsittelyssä tosissaan Felix Hjelberg, PewDiePiena tunnettu YouTubettaja siis. Eikä ihan mikä tahansa YouTubettaja, vaan maailman historian suosituin sellainen. No nyt on kuitenkin läpänheitto lähtenyt Felixiltä hiukan käsistä ja suunta vaikuttaa olevan huonompaa päin. Viime kuussa ulos tulleessa ja jo sittemmin poistetussa videossa Felix maksaa kahdelle intialaismiehelle rahaa, että he näyttäisivät kylttiä, jossa lukee kuolema kaikille juutalaisille. Miehet näyttivät kylttiä ja kohu oli valmis. Hänen itsensä mukaan tempauksen oli tarkoitus näyttää, miten hullu moderni maailma on. Varsinkin jotkut verkossa olevat palvelut. Valitsin jotain, mikä vaikutti minusta älyttömältä. Felix myös vakuuttelee, ettei tue millään tavalla vihamielisiä asenteita. No, vakuuttelut ei paljon lämmitä, kun Disneyn omistama Maker Studios totesi, että ei katsele antisemitististä läppää ja lopetti Felixin sponsoroinnin. Eikä aikaakaan, kun YouTube itse sivalsi tähteä ja poisti hänet Preferred Advertising listalta, johon pääsee siis vain ne isot kihot. Piltsin videoissa on viime aikoina tämän kylttikeissin lisäksi näkynyt myös muutakin antisemitististä läpänheittoa ja mä oon pitkään pohtinut, Mitä täällä jäbällä on meneillään? Ihan niinku hän ei olisi tiennyt, että näin tulee käymään. Siis totta kai tiesi. No, eipä silti tarvi huolehtia, että paljailepuille jäisi, koska esimerkiksi 2015 hän tienasi 7,4 miljoonaa. Jaahas, ja toisen tapauksen tiimoilta matkataan Saksaan ja itse asiassa vuoteen 2008. Vasta tämän viikon maanantaina oikeudenkäsittelyyn päätynyt tapaus herätti kyllä aika liudan kysymyksiä. Tapahtumien aikaan reilu parikymppinen nainen oli siis tällöin vuosia sitten tappanut miesystävänsä pyörösahalla kesken seksileikin. Joo, elikkä siis tämä mies oli pyytänyt päästä sidotuksi sänkyyn ja tietysti silmätkin siinä sidottiin ja kun mies oltiin saatu sänkyyn kiinni, niin nainen oli napannut pyörösahan ja sillä pistellyt menemään sitten rintakehään. No, miehen kuoltua piti sitten tietysti leikata vielä pää irti. Mutta sitten vasta meneekin mielenkiintoiseksi. Jos sulla on siinä päätön ruumi sun sängylläsi, jonka sä oot just tappanut, niin mitäs teet? No, tämän aikkonen kääri lakanoihin ja jätti puoleksi vuodeksi sinne makkariin. Hoho! Mut hei, tää paranee. Myöhemmin tälle naiselle oli sitten ilmiintynyt uusi miesystävä. Ja piti sitten tietysti tulla käymään siellä naisen tykönä. Ja ruumishan oli siellä missä aina ennenkin. Ilmoittiko tää uusi miesystävä poliiseille? No ei. Vaan se auttoi hautaamaan sen ruumiin. 2016 ruumis sitten löydettiin pariskunnan asunnon puutarhasta. Mikä sitten oli motiivi? No, puolustusasianajan mukaan nainen oli epätoivoisessa tilanteessa, koska mies oli pakottanut häntä osallistumaan nöyryyttäviin seksileikkeihin. No, hyvähän se on näin vajaa 10 vuoden jälkeen pohtia, että mitä siellä on oikeasti ollut se meno. Kuulostaa kyllä aika hämärältä pitää kodissaan ruumista 1,5 vuotta. Tuomiosta ei ole vielä tietoa, mutta varmaankin joskin Snappiin sitten päivittelen, jos tämä tieto minun korviini kantautuu. Hei, Sakari, älä mene sinne makkariin, siellä on remppa käynnissä. Joo, hyvä. Tämän päivän vikauutinen onkin sellainen agenttisetti, että oksat pois. Kaikkihan meistä tietää rakkaan johtajamme Kim Jong-unin. No, vaikuttaa siltä, että hänen velipuolensa on salamurhattu. Kyllä! Kim Jong-nam oli maanantaina Kuala Lumpurin lentokentällä, kun hänen kimppuunsa hyökättiin. Tämä koko keissi on vielä äärimmäisen epäselvä, esimerkiksi että mitä tarkalleen on tapahtunut, mutta Etelä-Korean media on sitä mieltä, että Kim myrkytettiin. Eri lähteet raportoi, että hyökkääjänä on ollut 2 naista ja toiset lähteet, että 1 nainen. Jotkut sanoo, että tekotapana oli myrkkyneula ja jotkut taas väittää, että Kimin kasvoille oltaisiin ruiskutettu myrkkyä.
Hyökkäjän tai hyökkäjien on kerrottu paineen paikalta taksilla. Etelä-Korean media ja jopa jenkkilähteiden mukaan teon takana olisi Pohjois-Korean omat agentit. Tällä tiedolla ei kuitenkaan ole vahvistusta ja P-Korea ei ole kommentoinut asiaa. Miksi Kim Jong-nam sitten murhattiin? Jäpä on arvostellut P-Korean johtoa ja Kim Jong-unin on kerrottu kuumottelevan sitä, että Kiina yrittäisi saada Namin P-Korean johtoon. Tosin Nam itse on kertonut, ettei ole kiinnostunut vallan ottamisesta. Jou! Päll! Siinä oli taas kolme kovaa tältä viikolta ja jättäkää se peukku, koska se auttaa enemmän mitään luulette. Ja jos tilaatte kanavan, niin olen onnellisempi kuin kilo karkkeja. Ensi viikkoon.